Kato kun omistuu. Yes. Pelaaminen on mukavaa. LOL. Ja rentoa puuhaa. Vittu. Ei. Samalla oppii uusia sanoja. Vittu, Ksiitti oli. Varmaan oli. Joita voi käyttää vaikka kaupassa. 26 ja 75. S-etukorttia onko? VTF. Ei oo. Kolme ja 25, ole hyvä. THX. Tyttöystävääkin kiinnostaa. THX. Kato kun just oonaa tää uuden staffille. LOL, kuolee. Kato miten räikeästi omistuu. Koulussa viihtyy ihan uudella tavalla. Jos löytyy piste Z kuulukompleksilla. Ai hitto kun saat sen Ragnarossin nyt alas. Tomikä juhlis. Eiköhän se pipu. Jokaista OMG, LOL. HV. Räikeä omistus. Otetaan uusi. Eikö se? Joo, hei vähän hiljempaa siellä kiinni. Parisuhde saattaa kyllä kärsiä. Nyt loppu helvetti! OMG, mitä sä teit? Mulla on raidi kesken. Hän on hahmo kuollut jo. Aivan sama! Et koske siihen! Mä oon niin kyllästynyt tuohon sun pelailuun. Mäkin olen olemassa. Sä asut mun kanssa, et noiden helvetin virtuaalipeikkojen. Ei ne mitään helvetin virtuaalipeikkoja. Munkin Zarro on level 60 makea. Makisterisetti. Mä oikein sitä level, tätä mua ei kiinnosta! Onkohan sulla mennyt elämä ja toi helvetin virtuaalielämä nyt vähän sekasin? Se on hahmo kuoli, se saa pelastettua. Mä sanon nyt tän kerran. Joko sä lopetat ton saatanan värkin käytön tai mä lähen. Kulta hei, please! Onneksi pieni yhdessäolo auttaa leppymisessä. Ja ainahan voi pelata salaa. Joo moro. Meitsi on taas talumistelemassa. Joo, oli pikkusen aikaa oli poissa nyt, että levy hajosi tossa. Joo. Ei mennyt pahemmin. Kunhan siitä ei sitten jää kiinni. VTF! Shit! No, onneksi pelit eivät jätä koskaan yksin.